6 artikla. Jokaisella ihmisellä on kaikkialla oikeus siihen, että hänet henkilönä tunnustetaan lain edessä. Tätä 6 artiklaan kirjattua oikeutta on kutsuttu myös oikeuksien oikeudeksi. Sen takia, että se on edellytys monen muun oikeuden toteutumiselle, kuten pääsylle sosiaali- ja terveyspalveluihin, tai esimerkiksi vainon kohteeksi joutuneen oikeudelle hakea turvapaikkaa. 6 artiklan vakavimpia loukkauksia ovat niin kutsutut pakotetut ja tahdonvastaiset katoamiset, enforced and involuntary disappearances, jotka ovat olleet tai ovat edelleen vakava ihmisoikeusongelma, erityisesti monissa latinalaisen Amerikan ja Aasian maissa, kuten Perussa ja Sri Lankalla aiemmin ja edelleen esimerkiksi Kiinassa. Tällaiset pakotetut katoamiset kohdistuvat usein poliittisiin vastustajiin ja ihmisoikeuspuolustajiin. Tyypillisesti henkilöt siepataan ja viedään salaisiin pidätyskeskuksiin. Tekijöinä ovat usein turvallisuusviranomaiset tai esimerkiksi niiden puolesta toimivat puolisotilaalliset toimijat, jotka eivät näitä vapaudenriistoja kuitenkaan tunnusta. Näin ollen uhri jää ilman lainsuojaa ja omaiset ilman tietoa kadonneen kohtalosta. Usein näihin tilanteisiin liittyy lisäksi korkea kidutuksen riski. Suurta osaa katoamisista ei saada koskaan selvitettyä. Joskus kadonneiden ruumiit saattavat myöhemmin löytyä syrjäisistä paikoista tai joukkohaudoista. Itse olen aiemmin työskennellyt pakotettujen katoamisten vastaisen työn tukemiseksi esimerkiksi Perussa ja Kiinan hallitsemalla Tiibetin autonomisella alueella. Pakotettujen katoamisten vastainen kansainvälinen sopimus, Convention Against Enforced and Involuntary Disappearances, hyväksyttiin vuonna 2006 ja astui kansainvälisesti voimaan vuonna 2010. Ainoastaan 62 valtiota on ratifioinut sopimuksen. Suomi allekirjoitti sopimuksen vuonna 2007, mutta ei ole vieläkään ratifioinut sitä. Peru ratifioi sen 2012 ja Sri Lanka 2016. Kiina sen sijaan ei ole edes allekirjoittanut sitä. YK:n ihmisoikeussivuilla Stand Up for Human Rights on kampanja, jolla pyritään edistämään sopimuksen ratifioimista. Siellä kerrotaan myös, mitä sinä voit tehdä kanadalaisten oikeuksien puolustamiseksi. Hyvää vastuuviikkoa.